Hyvää päivää ja tervetuloa taas tänne erikoispajalle. Nyt mulla olisi tässä tämmönen tärkeä laatikko ja katsotaanpa mitä siellä on. Elikkä täällä on tää jarrulaitteen ohjauskortti. Se on nyt lähes valmis, paitsi että siitä puuttuu kotelo. Sitten mulla on tuo ohjelmointilaite. Jos mä ehdin tänään kokeilla niin jos siinä on jotakin pukeja, niin mä voin sitten täällä tallissa korjata niitä. Sitten on jäähytyslevy, mikä pitää asentaa tuohon laitteeseen. Sitten on kauan odotetut osat sukulaisen pajalta. Eli CNC-koneella tehty tämä uusi keskilevy siihen jarrulaitteeseen. Ja vaneeriset laakeripesät. Tässä on videota sitten jyrsinnästä ja sukulaismies on tosiaan tehnyt tuon jyrsimen itse. Tuossa jyrsimessä on myös joitakin vaneerista tehtyjä runko-osia. Hyvin näyttää toimiva. Tämä levy näyttää kyllä oikein hienolta. Tässä on nämä reijät näille 40 mm magneeteille ja sitten on tämmöiset uraat, mistä se käämilangan pää mahtuu tulemaan. Ja sitten kun mä laitan 2 pienempää magneettia, niin mä tulostin tämmöiset sovitehologit tähän. Katsotaanpa, ettei vaan päässyt lapsus käymään suunnittelussa. Ja mahtuuko nuo magneetit olemaan tuolla? Kyllähän se mahtuu, kun siihen jää varaa siirtää tonne sisäänpäistä. Joo, eli sitten asennetaan nämä laakerit näihin laakeripessiin. Tämä laakerihalakasi on 62 milliä. Ja A-softa ja oppikirjan mukaan vaneerissa ja laakeripessään pitää olla semmonen vajaa puolen milli sovite. Tuo nyt on vähän yli puoli milliä. Eli se on 0,6 milliä alle se 62. Tätä puu kyllä vennyy sen verran, että sen pitäisi puristua aika tiukkaan tuonne. Joo, laakerit on nyt kiinni. Ja sitten kiinnitetään nämä tähän. Nyt mä mallaan tätä voima-anturia, että mihin kohti mun pitää porata se reikä, että tää tulee suoraan kulumaan. Se nyt ei niin kauheasti haittaa, vaikka se ei tuliskaan, mutta siinä joutuu sitten kompensoimaan. Ei saa niin tarkasti määritettyä sitä voimavarren pittuutta. Joo, nyt on se reikä porattu ja sitten pitäisi alkaa asentaa näitä magneettitankoja. Ja näissäkin tuo reikä on nyt pikkusen ahas, niin ihan tarkoituksella tätä magneetti ei pyöri siinä reiässä, kun kiristää nuo päätyloipat. Eikä muutenkaan liiku siinä sitten. Katsotaanpa kuinka taistelu se on asentaa nuo tangot tuonne. Mä ostin tämmösen vähän järiämmän ruuvipuristimen, josta mä auttais asiaa.
sitten ne tangottu siellä ja olipahan melko hirviä työmaa. Aluksi tuntui, että ei niitä saa millään, mutta kyllä se sitten siitä kun vähän opetteli. Ekana vasaralla kokonaan läpi tosta ja sitten se meni sillä puristimella. No niin, ja täällä on nyt sitten minun suuri aarre. Hirvittävällä vaivalla tehdyt käämit. Noin 15 kiloa kuparia. Näiden pitäisi kaikkien olla kohtuu hyviä. Näissä on joku 300 kierrosta kaikissa plus miinus 10. Ja näissä pienemmissä on 200 kierrosta. Ja seuraavaksi asennetaan nämä poikaset tänne. Tämä on Hilda. Ei mene kohtuulla. Jaakoppi, Albertti, Maria-Liisa, Juhani, Aapo, Esmeralda, Aatami, Eeva, Mona-Liisa, Bilbo, Reppuli, Gandalf, sitten Kleopatra, Kullervo, Ines, Aku ja viimeisenä Kaarle Kustaa. No niin, se olisi nyt siinä. Aivan älyttömän kauan kesti asentaa nuo kaikki. Mä ajattelin, että nämä sais puolessa tunnissa ruuvattua kiinni, mutta kyllähän se meni yli 2 tuntia. Melkein jokaista joutui hiomaan sitä sisältä isommaksi. Mutta kaikissa oli tää pittuus suunnilleen hyvä, että se jäi justiin sen tangon pään tasalle. Tämä lätkä ja sen tangon väliin ei saa jäädä yhtään ilmarakua, mutta se heikentää sitä magneettivuotoa. Joo, ja seuraavaksi mun pitää tehdä kiinnike tälle nopeusanturille. Mä tulostin tollasen hammaskiekon. Tämä pitäisi pystyä tuosta kiekosta sitten lukemaan se nopeus. Joo, ja seuraavaksi mun pitää porata tänne joku lukitustapinreikä, kun muuten tämä tahtoo pyöriä tämä puomi tässä. Kun mä testasin, niin mä huomasin, että kun tämä tärisi, niin tää pikkuhiljaa alkoi pyöriä tässä ja tämä puomi alkoi osoittaa vinnoa suhteessa tähän renkaaseen. Niin tuosta vaan läpi semmonen tappi. No niin, ja sitten pitäisi nostaa tää staattorilevy tuohon paikalle. Mutta minäpä ekana punnitten tuon, kun kiinnostaa tietää, että kuinka hirveästi tää painaa. Tää painaa nimittäin paljon. 27,9. Joo, ja sitten tässä oli semmonen ongelma, että nämä laipat löysty
se mun akselimutteri lähti aina löystymään, vaikka se hakkasi tiukalle. Ja sitten mä tein tämmösen pidätinruuvin tuohon kiilon kohdalle. Tämä auttaa aika hyvin, mutta tässä on nyt semmonen ongelma, että tätä ei mitenkään pysty kiristämään muuten kuin silloin, kun tää on purettu. Ja tähän toiselle puolelle ei pysty ollenkaan laittamaan sitä ei pysty millään kiristämään. Eli kun tää laippa tulee tähän näin. Mä teen ehkä tähän uudet laipat, missä on sitten tässä on semmonen olake, mihin saa sen pidätinruuvin. Mutta mennään nyt tällä, jos se muutaman testin kestäisi. Pitää vaan välillä aina kiristää tätä mutteria. Joo, nyt se on siinä ja nyt se on kyllä sen painon, että sitä ei mielellään enää purkaisi tuosta. Että kyllähän se arvaa, että se pitää vielä purkaa monta kertaa, mutta katsotaan nyt, että miksi se pitää purkaa. Ja nyt pitäisi alkaa kytkeä noita käämejä, niin mä oon tulostanut tämmöset palikat ja tuolla on M5 mutterit upotettu tonne. Nämä tulee tähän kylkeen. Joo, ja aikaisemmassa videossa tehtiinkin jo tutkimusta näistä apikoliittimistä ja mulla on täällä vielä näitä vanhoja surkeita. Tähän mä laittoin jo uudet. Mutta nykästään nämä halavat liittimet kuikkaan täältä. Niistä ei ollut paljon vastusta, mutta näitä aitoja ei saa irti. No niin, eli tämä alkoi heti menemään niin kuin stromsossa. Eli tässä on nämä vanhat käämit, niin näissä oli melko lyhyet jotkut nämä johot. Ja sitten nämähän rupesi jo kärsimään, napsahti poikki tuolta aika juuresta. Niin sinne oli pakko pistää sitten tommonen surkia jatkoholokki. Tämä myös tinaasi sen kiinni, niin toivottavasti se nyt pysyy tuolla. Nämä ei hirveästi kestä taivuttelua nämä paksut johot. Sitten piti katkaista tämä palikka, kun ei olisi muuten yltänyt nuo lyhyemmät johot. Tästä nyt tuli kamalan näköinen, mutta toivottavasti näistä muista tulisi paremmat. Joo, nyt olisi nämä kaikki kytkennät tehty. Tuossa on tosiaan vähän epäsiisti, kun joutuu katkaisen tuo. Mutta tämä on ihan hyvä. Ja täällä kans. Ja tässä joutuu sitten asentamaan tolleen sivuuttaan tuon palikan, kun mulla tulee tähän vielä semmonen metallinen holokki, ettei se anturin kiinnity, jos ollaan repimään tätä vaneeria. Joo, eli käämien yhteisresistanssi on noinkin vähän kuin 0,3 ohmia. Ne käämit on kytketty tällä tavalla. Eli tässä on 4 käämiä aina rinnakkain ja sitten nämä ryhymät on sarjassa. Tähän on aika monta eri vaihtoehtoa, että miten nämä voi kytkiä. Jos sillä kokonaisresistanssilla on sitten vaikutusta siihen virtaan. Ja tämä on nyt mitoitettu tuolle mikkivirtalähteelle. Mä katsoin, että siitä saisi semmoisen 18 volttia maksimissaan. Niin tää on nyt sille, että se resistanssi on niin pieni, että se 18 volttiakin jaksaa puskea tästä aika paljon virtaa. Joo, ja sitten kokeillaan räjähtääkö. Tää pistää vähän pienemmälle, kun nuo valot räpsähtää aina kun käyttää. En tiedä näkyykö se, mutta kyllä
Tuo liikkuu tuo vanne tuossa. Magneetissa tuntuu olevan sen verran ytyä, että tässä taipuu kaikki. Jotenkin se näyttää siltä, että se työntää tätä vannetta ulospäin tuonne. Mä veikkaan, että se johtuu siitä, kun tässä on nämä kaksi pienempää käämiä, niin se täältä alapuolelta vettää kovempaa ja tämä vanteen alaosa menee tänne sisäänpäin ja sitten tämä menee ulospäin. No niin, no nyt voitais oikeastaan puhua jo pysäköintijarrusta, että ei tätä jaksa käsivoimin ollenkaan enää pyörittää. Ja mulla on tuo hitsikone nyt ykkösellä eli pienimmällä. Ja tämä on nyt oikeastaan sekä hyvä että huono asia. Mä epäilen, että se johtuu siitä, kun se vettää tämän levyn kiinni noihin magneetteihin. Niin se sitten lukittuu koko vehe. Ja se sitten sillä kitkalla jarruttaa. Ja tästä näkee, että tämä vetovoima on niin kovaa näissä magneeteissa, että tää oikeastaan antaa vähän joka paikasta periksi. Nämä alumiinilaipat taipuu ja se jopa näyttää, että tää koko keskiakseli taipuu. Että ei se ole tästä vaneerilevyystäkään enää kiinni. Siinä on se, että se kuluttaa tätä metallia täältä. En tiedä väsyykö nämä laipat sitten ajan myötä ja ties vaikka vauhi saa sitten hajua, kun ne aikansa siellä taipuu ees taas, niin tuleeko niihin sitten murtumia. Ja sitten jos tää akseli taipuu, niin ei varmaan nuo keskilaakerit oikein tykkää siitä. Elikkä kyllähän se nyt on vähän niin, että tämä kaipaisi uudelleen suunnittelua koko vehe. Pitäisi tehdä jykevämpi. Mutta se ei kyllä nyt tässä vaiheessa käy päinsä, kun mä oon kohta 9 kuukautta tehnyt tätä, niin kyllä jotakin tuloksia pitäisi nyt alkaa saamaan. Mutta nyt jos ajatellaan asiaa optimistisesti, niin nyt jos se kerran jarruttaa sairaan hyvin, niin se ei varmaan kovin paljon tarvi sitä virtaa. Ja maahan pystyy sillä laitteella säätämään pieneksi sen jarrutehon, niin pitää kokeilla, että hinkkaako se liian pahasti. Mä veikkaan, että se saattaa toimia silti kohtuu hyvin, kun se ei kauheasti näyttänyt haettavan, vaikka nämä hinkkaskin nämä tänne. Silloin kun mä kokeilin tätä viimeksi sillä mopolla. Kyllä tätä pitäisi pystyä nyt käyttämään jarruna ainakin jollain tavalla. No niin, ja seuraava operaatio on sitten tehdä kiinnikkeet tälle voima-anturille. Mä jo tein siihen tommosen alakiinnikkeen. Mutta tänne ylös pitäisi vielä tehdä semmonen haarukka ja sitten tehdään semmonen metalliholokki, jossa on semmonen levy, mistä se ruuvataan tohon. Niin se vähän jakkaa sitä kuormaa, ettei tää vaneeri repiä. Mä en kyllä usko, että tää vaneeri repiä, kun mä lasken, että tähän tulee maksimissaan ehkä 50 kilon kuormitus, niin kyllä mä uskoisin, että tää tuosta kestäisi roikkua 50 kiloa, kunnes toisin todistettu. Joo, tuonne tuli nyt tommonen holokki. Ja sitten mä teen tämmösen haarukan tuohon anturin toiseen päähän. No niin, hyvät ihmiset, nyt se on valmis. Tai ainakaan en heti keksi mitään osaa, mikä tästä puuttuisi. Elikkä täällä on nyt tää voima-anturi ja kaikki käämit on kytketty. Sitten mä 3D tulostin tämmösen koteilon tälle ohjauslaitteelle. Tästä tuli tämmönen typerän korkea, kun tuo jäähytyslevy on noin korkea. Mä dyykkasin tuon levy, koska kaikki pitää olla dyykattua, niin tuosta sen mukaan tehty. Seuraavaksi on sitten erittäin jännittävä koe, eli mä kytken tämän kiinni tuonne ja sitten kokeilen, että toimiiko se virrasäätö.
Ei perse, savu nousi. Jaa, enpä kyllä ihan osannut odottaa tämmöstä. Se taas kärähtää ihan kunnolla. Täältä mikistä tuleekin 18 volttia silloin kun siinä ei ole kuorma. Mutta ei senkään pitäisi olla liikaa, koska tässä on regulaattori. Tuon pitäisi kestää ainakin 50 volttia sisääntulojännitettä. Mutta sepä ei nyt kestänyt. Tuolta nousi savu tuolta mikropiiristä. Elikkä se on aivan varmasti muusina. Ja todennäköisesti on kaikki muutkin piirit. Onneksi en kytkenyt tuota läppäriä vielä. Meinasin kytkiä, mutta onneksi kuitenkin ajattelin, että mitä jos siinä meneekin pieleen joku. Jeesus, saatana! Ei mikään mene saatana kohtuudella. Tee saatana jäätyy vaan. Vittu se on aina Kilposella ollut tämmöstä taistelua, saatana. Joo, näin kävi ja nyt siinä on taas uusi savotta se ohjauslaitteen kanssa. Pitää keksiä, että missä se vika on ja sitten vaihtaa ne kärähtäneet osat siitä. Olipa kyllä melkoinen takaisku. Minun paras arvaus on, että tässä mikissä on tyhjäkäyntijännite aika korkea. Tuolla lukeekin, että 40 volttia tyhjäkäyntijännite. Senkään ei pitäisi periaatteessa olla liikaa, mutta ehkä siellä on joku osa, mikä ei kestänyt sitä ja se sitten kärtsäsi ja siitä tuli ketjureaktio. Tai sitten tästä tulee aivan hirviä häiriöistä sähköä. Pitää mitata oskiloskoopilla, että miltä se näyttää se jänne. No niin, nyt mä oon vähän tutkinut tätä tällä sähköpajalla. Ja näyttäisi siltä, että tästä on kärähtänyt tää mikrokontrolleri. Tämä on täysin kuollut. Mutta ainakin tuo USB-piiri oli eheä. Siitä en tiedä, onko tää voima-anturin konverteri tai tämä IGBT-ajuripiiri eheä. Ja ekana mä ajattelin, että johtuisiko se siitä, että sieltä hitsikoneesta tulee joku äkkinäinen hirviä piikki silloin, kun ne virrat kytketään. Ja sitten tämä regulaattori, minkä pitäisi puottaa se jännite 12 voltti, niin se joko toimittaa, sitten se ei ehdi puottaa sitä, että tästä pääsee eteenpäin se piikki tänne 3 voltin linjaan. Tämän pitäisi puottaa 12 voltista 3 volttia. Ja yritetäänpä mitata, käykö sinne nyt silloin. Eli mä mittaan tätä, mihin pitäisi tulla 12 volttia. Ja nyt mä kytken 17 volttia tältä virtalähteestä. Ja nyt tasaskoopissa näkyy, että se hyppää tonne 12,7. Siinä on tommonen ihan pikku nykyykää tuolla jossain 14, mutta en mä usko, että tuo siihen, tai en mä usko, että tuo sitä kärräyttä. Eli tuon pitäisi olla ihan ok. Ja nyt tää kontrolleri ja sitten tää USB-piiri on kytketty samaan syöttöjännitteeseen, mutta vaan tää kontrolleri kärähti, niin ja sitten kun se ei näyttänyt, että siinä virrasyötä saa mitään piikkejä, niin todennäköisesti se meinaa sitä, että tämä kontrolleri on saanut iskun joistakin näistä linjoista, mitkä on kytketty siihen. Ja nyt tämä epäilee, että se voisi olla tämä virranmittauslinja. Tässä on tämä kallis analog device 5 euron piiri, mikä mittaa tätä virtaa. Ja sitten täältä on kytketty tämä current in siihen kontrolleriin. Niin periaatteessa jos tämä on heittänyt veivi ja sitten se on työntänyt sen hitsikoneen jännitteen tänne jotakin kautta, niin se selittäisi, että miksi tuo kärähti vaan tämä kontrolleri. Ja mitataanpa, että paljonko tässä on nyt jännitettä. Eli tuolla on nyt 17, vaikka siellä ei pitäisi olla yhtä. Eli se kontrolleri kestää maksimissaan 3,6 tällaiseen sisääntulolinjaan, mutta se on saanut mukavasti pienen yliannostuksen tuolta, niin luultavasti tuo on kärräyttänyt se.
Ja sehän meinaa sitä, että tämä mun 5 euron piiri on kans hajonnut. Ja minä nyt en tiedä, että miksi se on hajonnut. Mutta mä voisin veikata, että sieltä hitsikoneesta tulee joku piikki. Se saattaa olla negatiivinenkin piikki. Pitää mitata tulla skoopilla, että minkälainen aaltomuoto sieltä tulee, kun se kytkee sen virran siihen. Ja tämä nyt on melko altis kärähtään tässä, kun tämä on kytketty suoraan tänne hitsikoneen syöttöön tähän 72 volttia. Vaikka sieltä nyt ei tulekaan kuin se 18. Mutta tässä ei ole välissä mitään diodia. Niin jos täältä hitsikoneelta tulee jotakin häröpiikkiä, niin tämä ei sitten välttämättä kestä. Ja mä en tiennyt, että saako tähän laittaa diodia, koska tää virranmittauspiiri on sellainen tarkkuus vahvisti. Ja sitten tämä syöttö eniten saattaa vaikuttaa siihen mittaustulokseen, niin mä en sitten laittanut tähän mitään. Ja täällä analogin manuaalissa, niin täälläkään ei ole mitään diodia tuossa välissä. Tai mitään muutakaan suojausta. Mutta en sitten tiedä, voisiko siihen kuitenkin laittaa diodi. Mutta nyt mulla ei ole uusia näitä piirejä, niin mun pitää vaan ottaa tuo pois tuolta ja pitää pärjätä ilmasta ja virran mittausta. Se nyt ei ole niin välttämätön, mutta silloin olisi kyllä hyvin nähnyt, että meneekö se liian isoksi tuo virta. Mutta kyllä tämä pitäisi toimia ilman sitäkin. Nyt mulla on enää 1 mikrokontrolleri jäljellä. Ja jos tämä pallaa, niin voi olla, että mistään ei saa lisää monen viikko. Eli laitetaan tämä kiinni ja toivotaan parasta. Joo, nyt se on taas toiminnassa. Ja toimii tuo IGBT-ohjauskin vielä. Joo, nyt mä mittaan tällä skoopilla, että minkälaista sähköä tuolta tulee. Joo, eli sieltähän tulee tämmöstä sykkivää tasasähköä. Tää huippu käy 30 voltissa. Ja tämähän ei nyt oo yllättävää, koska tuolla mikissä ei varmastikaan on tassauskonkkia. Siellä on vaan tasasuunta ja niin se on tällaista sykkivää. Tuo ei haittaa sitä hitsausta, mutta tuollaista herkkää elektroniikkaa, niin tuo nyt ei ainakaan mikään ideaali, mutta toisaalta kun mulla on regulaattori siellä ja sitten niitä tassauskonkkia, niin kyllä tämän pitäisi ainakin pitää päällä sitä mun laatetta ja sen ei pitäisi kyllä kärräyttää sitä. Mutta nyt varsinainen epäilys on se, että mitä siinä tapahtuu sillä hetkellä, kun mä painan tuota liipasinta. Sitten mä voin tällä skoopilla kokeilla, että mä laitan tähän tämän triggeri tänne ylös, että se alkaa silloin tallentaa, jos tähän tulee joku iso piikki. Ja sitten mä painan tuosta, niin se odottaa, että siihen tulee jotakin. No niin, tuoltahan epäilykset alkaa vahvistua. Elikkä tuolla on melko karun näköistä. Eli tuolla menee melkein 90 volttiin nuo piikit. Ja sitten täällä käy miinuksella. Mutta tuommoisetkaan ei välttämättä ole pahoja, jos nuo ei kestä liian kauan nuo piikit. Näkisiköhän tosta kauanko tuo kestää. Eli tää isoin piikki kestää 2 mikrosekuntia. En nyt oo ihan varma, että onko se hirveän paljon. Tai voiko tuo aiheuttaa sen kärähtymisen. Musta tuntuu, että ei välttämättä. Elikkä tuossa kun sitä liipasenta painetaan, niin ekana siinä käy tämmönen hirviä piikki ja sitten se tasoittuu. Tästä alkaa se normaali hitsausjännite. Ehkä tässä voisi mennä sillä oletuksella, että tuo kärähti se virran mittauspiiri ja se sitten päästi läpi tämän 30 volttia sinne kontrollerille. Ja luultavasti tää piikki johtuu sitten relleistä, mikä tuolla hitsikoneessa on. Se ei heti tee kunnon kontaktia ja sitten sinne tulee tämmöstä. No niin, eli nyt olemme taas täällä tallissa. Ja nyt tämä on siis korjattu tää vehe ja mä olisin ehkä voinut kiertää sen jännitepiikki-ongelma sille, että mä olisin laittanut tonne jotakin konkkia, mitkä tasoittaisi sen piikin ja ehkä joku suojadiodi. Mutta koska noita kontrollereita ei nyt saa lisää, jos tuo pallaa, niin mä päätin pelata varman päälle ja mä pistän erillisen virransyötön tästä
tästä penkkivirtalähteestä näille ohojausosille ja sitten se hitsikoneen virta vaan menee tuosta niille magneeteille. Kytketäänpäs kiinni ja uusi yritys. Joo, painetaanpa taas nappia ja jos nyt pallaa, niin mä soitan pelastushelikopteri ja lähden mielenterveysosastolle. Ei tuu savua, ainakaan vielä. Eikä haisekaan savu. Joo, nyt on tää läppäri kiinni ja käynnistetään koodauspa ja suurella vaivalla tehty softa. Tuolta painetaan yhdistä. Ja ei toimi. Ei saa yhteyttä. No, se ei ole uutta. Tämä on nimittäin vähän jostain syystä tää yhdistäminen on aina hankalaa. No niin, nyt sai se yhteyden. 5 minuuttia piti houkutella sitä. Piti kytkeä tää ohjelmointilaite ja sitten resetoida se, niin sitten se lähti. En kyllä ymmärrä, miten ne aina vastustaa. No niin, tuo hitsikone on nyt päällä ja sitten kokeillaan tästä manuaalisesti laittaa virta päälle sinne käämeihin. Totuuden hetki. Laitetaan ihan vähän. Ei taida jarruttaa. Laitaanpa lisää. Nyt täältä kuuluu jo ääntä tältä käämestä. En tiedä jarruttaako vieläkään. Lisää. Onpa outoa. Tämä hitsikone alkaa pitää kummallista ääntä, kun lisää tuota virtaa. Nyt tuolta kuuluu kyllä jo semmosia ääniä, että ei hukkuu. Nyt tältä hitsikonasta kuuluu 3 ääntä. Siitä kuuluu se langasyötöääni. Ja sitten alkoi kuuluu mysteeriääni, kun tuolta kytki virtaa. Jotain yhtään ymmärrätte, mistä se tulee. Ja sitten 3. ääni on, kun tässä on tuulettimen rupeili aina pakkasella. Täällä on niin kylmä, niin se irtoaa sitä akselista, niin se alkaa ääntää se tuuletin tässä koneessa. Tuolla nyt ei oikein voi mitään. Joutuu kuuntelemaan tuota ulinnoa. Mä saan jo tämän vähän jarruttaa, mutta ei kyllä paljon yhtään. Sitä virta oli alle puolessa välissä, niin pitää kokeilla laittaa lisää. Kunhan tää nyt ei räjähä tää hitsikon. No nyt se selvisi, mistä se toinen ääni tulee, eli se langasyöttölaite kiihyttää vauhtia sitten, kun tää tunnistaa, että tuosta menee virta. En tiennytkään, että saa semmonen juttu. Myöhemmin mä muistin, että se ei tehnyt tuota ääntä silloin, kun mä koitin ilman tuota säätölaitetta. Eli näköjään tuo säätölaite saa sen langasyöttölaitteen jotenkin sekaisin tuossa hitsikonnassa. Mutta kyllä tämä tuntui pelittävä, että se kun oli melkein täysillä se virta, niin tämä melkein meni jo lukkoon. Just pystyi pyörittämään. En kyllä vieläkään kehannut pistää täysille sitä virtaa. Mutta kai se on uskallettava, niin tietää, että kestääkö tämä. No niin, ja eihän se kestänyt. Sieltä nousi savu.
No niin, eli sepä oli melko raskas pettymys taas. Tuolta paloi tuo IGBT täysin oikosluku. En tiedä veikö se mukanaan tuolta mitään muuta. Ei onneksi vienyt tuota kontrolleria. En tiedä mikä se hajotti. Virtaa pitäisi kestää 50 amperia ja siinä on jäähdytyslevy. Eikä se ollut mennyt yhtään kuumaksi, kun kokeili vähän ennen kuin se kärähti. Se kesti sekunnin täydellä teholla. Ja mulla oli ykkösellä tää hitsikona ja kun mä mittasin jännitten yleismittarilla, niin minusta siitä ei pitäisi mennä kuin joku 30-40 amperia maksimissaan. Toinen vaihtoehto, että se kuoli siihen induktiopiikkiin, vaikka siellä on tuo suojadiodi. Mutta en ole varma riittääkö sekään välttämättä. Mä nyt kokeilen mitata tuota jännitettä skoopilla, niin se leviää ainakin se maksimivirtamäärä. Ja mahdollisesti, että kuinka iso se induktiopiikki on. Kyllä tuolla lopussa on tuommoista 60 voltin piikkiä, mutta se IGBT pitäisi kestää 600 volttia, niin ei tuon kyllä pitäisi kärräyttää sitä. Mutta tässä tuo huippujännite käy 25 voltissa, ja minähän mittasin yleismittarilla viimeksi sen jännitteen, mutta sehän näyttää vain keskiarvo. Eli se huippuvirta on luultavasti ollut paljon isompi mitä mä kuvittelin. Eli jos tuo on 25 volttia. Eli se resistanssi oli tuo 0,4, niin eli huippuvirta on tämän mukaan sitten ollut yli 60 amperia. Ja se kyllä selittäisi miksi se kärähti. Joo, eli tämä STGV40 IGBT. Sehän onkin näköjään 40 amperia. Minusta siinä nettikaupan kuvauksessa luki, että se oli 70 tai 50. Mutta joka tapauksessa eihän se ole varmaan sitä voinut kestää. Mutta hetkinen, täällä on maksimiarvot, niin collector current continuous lämpötila 25, niin pitäisi olla 70 amperia. Ja sitten jos on kuuma, niin silloin 38. Nyt mä kokeilen vielä sellaista, että mä nykäisen tämän pistoolin irti tuosta, niin silloin pitäisi tulla kokonaisuudessaan se induktiopiikki. Se on vähän niin kuin sellainen takapotku näistä käämeistä. Nyt tuossa näkee mitä se meinaa, eli kun se virta katkia, niin tää sukeltaa tonne johonkin miinus 60 volttiin, ei miinus 80. Ei olekaan kuin jopa miinus 98 volttia. Ja sehän johtuu siitä, että tällaiset induktiiviset osat, niin kuin käämit, niin kun se virta alkaa kerran pyöriä tuolla, niin se ei halua pysähtyä. Ja sitten kun tuo johto irtoaa, niin sinne tulee tavallaan sellaista elektronien painetta. Eli ne elektronit virtaa tällä käämissä ja sitten kun ne ei enää pääsekään tuosta mihinkään, niin tänne tulee niin hirviä paine. Ja se näkyy sitten tämmöisenä karmiana piikkinä. Ja tämä hajottaa takkuun varmasti osia, jos siinä ei ole sellaista suojadiodia. Mutta mä en ole kyllä nyt oikein varma, kun mä luulin, että sen pitäisi olla positiivinen sen piikin. Mä luulin, että se menisi tänne ylös. Ja minusta se suojadiodi toimii vaan silloin, jos se on positiivinen. En kyllä tiedä, tässä saattaa olla joku kompajuttu, jota ei hoksa. Tilanne saattaa ollakin eri siellä IGBT-jalassa. Joo, eli tässä nyt varmaan pitää lähteä sinne mielisairaalaan. Tämähän nyt tarkoittaa, että tämä ei valmistu vielä pitkään aikaa. Mutta mulla on yksi varaa IGBT, niin mä voin vaihtaa sen tuonne, jos mitään muuta ei ole palannut. Ja sitten mä teen sillä, että mä kytkän näitä enemmän sarjaa, näitä käämiä, niin silloin se resistanssi kasvaa ja se virta ei pääse niin isoksi. Tuonkin jos olisi fiksumpi, niin tuo olisi voinut etukäteen mitata ja tutkia, että miltä se oikeasti näyttää se jännite siellä. Että eihän sitä kun ei vaan tuu mieleen. Se pitää vaan kokeilla ja hajottaa ja sitä kautta etsiä se ratkaisu on. Nyt mä mittasin sen piikin vielä uudestaan tuosta toiselta puolelta. Eli tuosta miinusjohon puolelta. Periaatteessa se IGBT on niin tässä välissä, niin tuon pitäisi olla oikein. Niin täältähän tullakin tää positiivinen nyt. Ja tuo on vielä paljon isompi, tuo on 200 volttia.
tässä oli se virta päällä ja sitten tuossa nykäsin johon irti, niin pum. Mutta tuokaan ei ylitä 600 volttia. Että se IGBT pitäisi kestää 600 volttia siinä jalkojen välissä. Ja sitten jos se suojadiodi toimii, niin tämä pitäisi olla paljon pienempi. Eli oletettavasti se vika on siinä, että sinne meni vaan liikaa virtaa. Tässä olisikin tämä jakso tällä kertaa ja seuraavaksi olisi tiedossa hienointa asiaa eli pärinä. Kiitos kun katsoit tämä erikoispajan jakso ja nähdään seuraavassa jaksossa.